Rintakomsinkin taloon sisäänkäynti oli suoraan tieltä. Sementti tuotiin paikan päälle altaisiin, mistä se vartavasten tehdyllä kottikärryllä kipattiin laudasta tehtyihin vormuihin. 1960-luvulla ei vielä ollut pumppuautoja, jotka myöhemmin tekivät kärräämisen tarpeettomaksi. Viljapelto talon ympärillä oli parhaassa kasvussaan. Kuvista näkyy, miten Tiikon ojan puustokin oli vielä maanviljelyksen vuoksi hyvin raivattu ja miten naapureidenkin puusto oli vielä kasvamatta. Syksyn saapuessa talomme kärppä istui kauniisti tämän kärpän pellon reunassa. Toiseen suuntaan avautui hienosti vielä avonaisena oleva lähdevainio. Kuvassa Päivi on palaamassa koulun päättäjäisistä luokkatoverinsa Mäkisen tytön kanssa. Naapurien lapset tulivat tutuiksi. Jorma ja Kalle tekevät tuttavuutta naapurin pojan Rintakomsin Jarin kanssa. Pihaan tehtiin tiilestä leikkikehä. Siihen kerääntyvät omien lapsien lisäksi Raution Antti, Westerpokan Kari ja Heikki, Niemisen Arto ja Eira, Huotarin Petri ja Jyrki sekä Tanhuaisuun Rauno. Saattoipa siinä olla myös Kortteen Hannu sekä Rintakomsin Jari ja vanhempi Markkukin. Tien risteys oli 1969 vielä tavanomainen 4 tien risteys. Sen lisäksi siinä oli vielä rautatien ylikulu. Siltarautatien ja Vaasantien yli rakennettiin vasta 1972. Kuruntien varressa oleva neuvola muutettiin 1992 musiikkiopiston tiloiksi. Oikealla näkyi SOK-myymälä, tuotannon myymälä siis. Kuruntien varteen rakennettiin 1970-luvulla kevyen liikenteen väylät. Talomme sijaitsi Kärpänpellon reunassa, jota edelleen Ihamuotila ja Pietilä viljelivät. Siellä näkyi heinäseipäitä, viljaa ja Pietilän Kallen perunapellot. Ylöjärven yhteiskoulu sijaitsi noin kilometrin päässä talostamme ja kansakoulu, joka 1970-luvun alussa muuttui peruskouluksi noin 2 kilometrin päässä. Tämän perusteella valitsimme talomme paikan arkkitehti Eero Saaren opastamana koulujen välimaastoon. Tullessamme tänne 1969 Ylöjärvellä oli 9600 asukasta, 1979 jo 12 500 ja 1989 18 000. Tarvittiin uusia kouluja. Olemme tässä koko perhe menossa Vuorentaustan koulun avajaisiin 1970. Syntymäpäivien vietto oli jatkuvaa. Tässä vietetään todennäköisesti Kallen syntymäpäivää marraskuussa 1969 tai 1970. Hän täyttää siinä 7 tai 8 vuotta. Kynttilöitä palaa vähintään 7, jotta syntymäpäiväsankarin pitäisi puhaltaa. Mukana on lähinaapureiden lapsien perusjoukko ja ilmeisesti jo luokkatovereita. Lähialueiden omakotitalot olivat rakennettu rintamimiestalon näköiseksi 1950- ja 1960-luvulla, ja kaikilla naapureilla oli useita lapsia, silloista kanttoria Esa Kauhasta lukuun ottamatta. Omasta talostamme tuli lapsille ja myöhemmin nuorille haluttu kokoontumispaikka, sillä meillä oli tilaa sekä pihassa että sisätiloissa. Syntymäpäivät menivät, talvi tuli. Sillä liikennetiellä oli vielä hiljaista, eikä jalkakäytävää silloin vielä ollut. Tien nimikin oli silloin vielä Haaviston tie. Piha oli sählynpelun ja pallopelion pitopaikkana niin pitkään, kunnes vasta jalkakäytävän teko ja nimen muuttaminen Lähdevainion tieksi 1984 lopetti pelit. Varsinkin 1970-luvulla sählyä pelattiin joka talvi. Mutalan koulun opettaja Paavo Hänninen oli innokas urheilun harrastaja ja innostaja. Kylien väliset sählykilpailut olivat hänen aikanaan muodissa ja sählyjoukkueita riitti. Kuvissa muuten näkyy, miten Rintakomsin talon pihaan käynti oli vielä Haavistontien puolelta. Sähly oli ensiaskel pojille jääkiekon harrastukseen. Mukana olivat tavallisesti Westerpakan, Raution, Kortteen, Niemisen, Huotarin, Rintakomsin ja Tanhuansuun pojat. Raati riitti ralla, tuli talvihalla. Puurapartat tuiskuttu, lumivita, harmaa sukka. Raati riitti ralla, tuli talvihalla. Raati riitti ralla, mistä tuli halla? Tuolta pohjan tunturilta, Lapin lasten laitumilta.
oli ja on edelleen mitä parhain Pulkkamäen paikka. Kalle on kuvattu näyttämässä mallia, miten Pulkkamäki toimii. Mari, Rintakomsin Hannu ja Westerpakan Maija suunnittelevat samanlaista laskua. Näistä tytöistä on tässä lähikuva laskumäen päällä. Marin lasku onnistuu hyvin. Nämä 1970-luvun taitteen 2-3 talvea olivat hyvin lumisia, tarjosivat sillä tavoin lapsille monenlaista talvista harrastusta. Harrastukset jatkuivat sisätiloissa. Alakerran varastohuone on vuosikymmenien kuluessa ollut monenlaisessa käytössä. Aluksi siitä tehtiin pinkkishuone. Sinne sijoitettiin silloin viimeistä huutoa oleva autorata, jota Kallen kaverit tässä pelaavat. Seuraava vaihe oli musiikkihuone ja orkesterien harjoituspaikka. Ja sitä seuraava isoin muutos oli Marin ja Rautio-Martin ompelimo. Ja viimeksi minun ja Jorman arkistovarasto on täyttänyt sen. Kuvissa vilahtivat äsken saappaat, jotka osoittavat, miten tärkeät myös eteistilat tällaisessa talossa, missä lapsia käy paljon, olivat. Televisiosta tuli tietenkin tärkeä ajankulu, jota seurattiin yhdessä tai erikseen. Televisio oli ajoittain sijoitettuna alakerran varastoon ja ikkunahuoneeseen, jotta yläkerta oli varattu läksyjen lukua varten. Olen merkinnyt tähän päivämäärän 26.1.1971 siitä syystä, että talvi 1971 ja vielä seuraavakin 1972 olivat erittäin poikkeukselliset. Ne olivat leutoja ja vähälumisia. Kumpanakaan talvena eivät hiihtokelit saapuneet ja useat hiihtokilpailut ja maakuntaviestit tehtiin juoksemalla. Samalla näistä peltoakeiden kuvista näkyy, miten esimerkiksi Tiikonojan reunoilla oli vain matalaa pensaikkoa, sillä sen ympäristön pellot olivat viljeltyjä. Aukean kokonaisuus on vielä selvästi hahmoteltavissa. Samoin tämä lähdevainio oli vielä avonaisena. Taustalla näkyy vanha suuri lato pellon keskellä. Lähdevainio sai nimensä lähteestä, joka sijaitsi 1976 rakennetun Kylmälän talon alapuolella. Siitä tuli vesi kanttorilaan aina 1970-luvun alkuun asti. Edelliset kuvat oli siis otettu 26.1. Talvi kuitenkin ehti vielä tulla. Talvet kuitenkin väistyivät ja kevät saapui, ja se toi aivan uudenlaiset harrastukset. Poikien harrastuksena oli pihamaallamme potkupallo erilaisin versioin. Lähistöllä ei oikeastaan ollutkaan vielä 1970-luvun alussa mitään muuta tällaista paikkaa, missä pojat olisivat voineet kerääntyä ja aloittaa tällaisen jalkapallon pelin. Vasta myöhemmin alkoi kunnankin toimesta tulla tällaisia paikkoja lähimaille. Lapsille opetettiin myös terveellisiä elämäntapoja laulun muodossa. Tytöt osallistuivat peleihin ja itse asiassa aloittivat keskenään pesäpallopeluun. Näitäkin riitti tästä lähiympäristöstä tällaisen kahden joukkueen aikaansaamiseksi. Seuraavissa kuvissa on esillä Ylöjärven keskustaa 1973. Muutimme maalaismaisemaan Ylöjärven kirkonkylään. Huolestuimme 1972, kun Ylöjärven uutisissa alettiin kertoa suunnitelmista purkaa Ylöjärven kirkonkylän vanhin rakennus Räikän kartano. Rakennus sijaitsi kirkonkylän maisemissa Pietilän peltoaukeen reunassa. Maisemassa olivat vastakkain Ylöjärven 1850 valmistunut kirkko ja 1825 tehty Räikän kartano, joka pitkään oli ollut Forsselsien suvun hallussa.
Samanaikaisesti Tampereella oli menossa voimakas vanhan verkatehtaan ja kauppahallin puolustustaistelu purkamista vastaan. Tampereella perustettiin toimintaa varten Pirkanmaan perinnepoliittinen yhdistys. Sen puheenjohtajana oli Ylöjärvellä Takamaan koulussa asuva kirjailija Kirsi Kunnas. Kauhistuin Ylöjärven päättäjien ymmärtämättömyyttä räikän purkamisen vuoksi ja Ylöjärven seurakunnan halua rakentaa seurakuntatalo aivan kirkon ja räikän väliin. Se soti jyrkästi vanhaa perinnettä vastaan, missä kirkollinen ja maallinen valta oli asettunut aukioon vastakkaisille sivuille. Otin yhteyttä Kirsi Kunnakseen ja muodostimme niin sanotun vapaan kansalaisryhmän puolustamaan sanalla sanoen jo kuopan reunalla olevaa räikän kartanoa. Kuoppa oli kaivettu uutta kunnanvirastoa varten. Tässä näkyy vielä alkuperäisessä asussaan peltoaukea kirkon ja räikän kartanon välissä. Kuvissa on vielä jäljellä myös räikän kartanon vieressä renkitupa, joka sitten myöhemmin purettiin ja siirrettiin Metsäkylään. Räikän kartanosta vasemmalle oli pitkäaikaisen kunnanlääkärin Alavalkaman kunnanlääkärin talo ja Pietilä. Vapaaseen kansalaisryhmään kuuluivat vuoden 1972 lopulla kuvassa vasemmalta olevat Humkant Helina Riihikoski, kirjailija Kirsi Kunnas, lehtori Vappu Pisva, kirjailija Jaakko Syrjä, opettaja Paavo Hänninen, lehtori Juhani Mikkola ja eläinlääketieteen lisensiaatti Urho Riihikoski. Ryhmän ensimmäinen saavutus oli neuvottelutulos Ylöjärven seurakunnan kanssa. Seurakuntatalon suunniteltu paikka kirkon edestä siirrettiin Kuruntien suunnassa sivummalle nykyiselle paikalleen. Se olisi peittänyt historiallisen näkymän kunnanviraston suuntaan. Ryhmää täydennettiin 1987. Mukaan tulivat työnjohtaja Aatto Lehtimäki, taidemaalari Lars Holmström, opettaja Harri Väisänen ja emäntä Annikki Vuorinen. Kuvassa on Ylöjärven ensimmäinen kansakoulu. Se valmistui 1888. Syyskuun kuntakokouksessa oli päätetty, että jokainen kunnan 16-24-vuotias mies maksaa markan ja nainen 50 penniä vuosittain siihen mennessä, kunnes uusi koulutalo oli saatu maksetuksi. Anton Pietilän kanssa tehtiin vuokrasopimus itse koulun tontista ja lehmänlaitomesta. Nikkarimestari Akseli Söderman joutui muuttamaan koulun tieltä. Viljelysmaitakin vuokrattiin koululle. Urakkasopimuksen tehnyt rakennusmestari Kustaa Lönnqvist rakennutti koulun vesikattoon muutamassa kuukaudessa. Lisäksi tehtiin opettajien asunto- ja ulkohuonerakennus ja päärakennus sisustettiin. Oltiin siis vuodessa 1888, kun koulun rakennus oli valmis. Uusi koulurakennus kunnan keskustassa valmistui 1952, mutta vanha koulu jäi yhä käyttöön Loilan koulun nimellä. Ajan mittaan se vakiintui erityiskouluksi. Koulun vieressä oli aikoinaan nimismiehenkin virkatalona toiminut Urkonmäki. Kuvassa on 1834 Vesilahdella syntyneen ja Ylöjärvelle 1855 muuttaneen nikkari Akseli Södermanin talo. Hän on rakentanut todennäköisesti oman talonsa lisäksi Ylöjärven pappilan 1859-1860 ja Krankkulan talon 1866 nykyiseen asuunsa. Hänen nikkarin taitonsa näkyvät ainakin näiden talojen yksityiskohdissa. Tämä Ylöjärven 1859-60 valmistunut pappila oli 1960-luvun kaavassa ehdotettu purettavaksi ja sen kohdalle oli piirretty kerrostalo. Vapaan kansalaisryhmän 20 vuotta käymä taistelu pelasti sen ja se kunnostettiin 2000-luvun alussa seurakunnan perhetaloksi. 1970- ja 1980-luvulla talossa asui pappeja ja muita vuokralaisia. Nämä kuvat ovat puutarhan puolelta, jossa oli hieno vanha puisto. Tässä on Södermanin 1866 tähän muotoon rakentama Krankkula, jonka kunta on kunnostanut hienoksi monitoimitaloksi. Tästä 1825 rakennetusta Räikän talosta käytiin kovin taistelu Ylöjärven kirkonkylän vanhojen arvokkaiden rakennusten suojelussa. Vapaa kansalaisryhmä sai 1973 aikaan sen säilymisen seuraavaksi vuosikymmeneksi. 1980-luvun lopulla alkoi kuitenkin viimeinen taistelu sen säilyttämiseksi.
Kirjassa Ylöjärven kasvot on selostettu koko toimenpideluettelo. Lopullisen päätöksen antoi korkein hallinto-oikeus 5.9.1991. Se totesi Hämeen lääninhallituksen purkamisen sallivan päätöksen lainvastaiseksi. Tästä seurasi, että kunnan oli hyväksyttävä myös muiden rakennusten säilyminen. Kunnan tarkoituksena oli rakentaa Räikän kohdalle kunnanvirasto ja kirjasto. Koko hanke siis kaatui tällä korkeimman hallinto-oikeuden päätöksellä ja Ylöjärven kunta säästi 50–80 miljoonaa silloista markkaa. Näillä rahoilla on sen jälkeen tehty Soppenharjun koulu, saatiin kunnon kirjasto ja lopulta vielä kaupungin talo. Kuvassa näkyi aikaisemmin Räikän puistossa ollut kivi, vuosiluku 1825. Jostain syystä kivi on myöhemmin hävinnyt. Vanhahtava perustuksen kivirakentamismalli todistaa myös talon vanhaksi. Samoin siinä oli vuoliaiskatto. Myös yksityiset suojelivat ja entiset